Niin, ja nyt alkaa ihan näillä näppäimillä sitten päivän viimeinen kilpailu. Eli nyt nostavat sitten näissä klassisen voimanoston Suomen mestaruuskisoissa vielä nämä miehet alle 120-kiloiset ja yli 120-kiloiset. Siellä Ben Olenius aloittaa. Ja 210 kiloa rautatangossa hänellä ja Olenius nostaa tuolla 120-kiloisissa. Siippo Varjarinan edustaja. Katsotaan, mitä hän selvittää tuon avauspainonsa 210. Joo. Ei ollut mitään ongelmaa siinä. Ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus Olenjukselle. Tuomas Puhakka, Kuopion painonnostajat, 222,5. Hänellä aloituksessa Seppo Räsänen siellä valmentajana. Ja huoltohommat hoituu ihan Tuomaksen omin kätösiin. Ja siellä Tuomaksellakin, vähän niin kuin Jussilla nähtiin tuolla viimeksi Jussi Kangas vierillä, niin päälaji on nykyisin, tai pääpaino on enemmän siellä varusteen voimanoston puolella. Mutta nämä klassiset kisat kuitenkin käydään aina joka vuosi kuitenkin sitten myöskin. Joo, hänellä myös kevyt aloitus. Joo. Ollaan kyykyssä ihan hyvässä kunnossa, että siellä henkilökohtainen ennätys on siellä 240 päälle, ymmärtääkseni. Sitten Huttusen Mauri 230. Mauri Huttunen 230, Kiuruveden urheilijat. Avausnosto. Ja sieltä saapuu Mauri suorittamaan. Mauri on myöskin tuolla alle 120-kilosissa tänään. No ja katsotaan, miten Maurilla taittuu aloitus rauta 230 sitten. Hyvin. Joo. Kyllä se oli. Ei mitään. Kevyttä rautaa. Kevyttä rautaa ja tuuletti siihen. Nosto hyväksytty ja siellä vähän tuuletellaan hyväksytty noston merkiksi. Saadaan hyvä meininki tää heti kilpailun alkuun. Markus Granö jatkaa 232,5. Hän on myöskin tuossa 120 puolella. Ny Karleby Kraftsport Club. Sieltä haetaan tankoa tukevasti selkää. Ja sieltä haetaan hyvät paineet siihen tankoa vasten. Noin, kyllä. Raudat selvitetty sieltä suorille jaloille. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty nosto. Juho-Matti Rautiainen. Elimäen vauhti, 237,5. Ja eletään edelleen alle 120 kisaa. Mm-hmm. Ja noin, sieltä raudat matkaan ja katsotaan, kun Rautiainen selvittää. Noi. Komeasti liikahti ja ei ollut syvyydestä kiinni ainakaan. Puhdas nosto hyväksytty kaikin tuomariääni. Kimmo Matilainen. Nyt siirrytään sitten tähän yli 120 kilon luokkaan Matilaisen nostolla. 250 kiloa. Siellä lähtee Matilainen avaamaan peliä sitten tuonne superiin. 250 aloituksella. Kimmo Matilainen, 250. Tuohempaa Arvi Koski valmistautuu, mutta nyt sitten Matilainen on aloittamassa ensimmäistä. Oota. Kostoa Kimmo Matilainen yrittäjä, 38-vuotias.
hyvä aloitus häneltäkin. Oliko tämä mun summa? Ja kolme valkoista lamppua syttyy sinne Matilaiselle hänen 250 avaukseensa. Uittisten urheilijoiden Tero Tuohenmaa jatkaa sitten. Ja Tero on tullut ihan noston lava toimintansa ja nostamisensa lisäksi tunnetuksi myöskin tästä voimanoston dokumentoinnista. Hän on oma enkaa tässä nyt aloitusrautana. Oma ennätys, onko se sivuako vai plus kaksi? Sivua. Sivua. Henkilökohtaista ennätystä 262,5 heti tällä avauskyykyllä. Ja tosiaan Tero tunnetaan lajin dokumentoijana myöskin nostaja ominaisuutensa lisäksi. Eli hän on tehnyt paljon tuonne YouTubeen voimanostoaiheista videomateriaalia meidän meikäläisten kilpailuista. Ja siellä tänään viimeksi. Siellä tiedottaja antaa hyväksyntänsä tälle toiminnalle myös täältä toimitsijapöydältä. Tero on hienoa työtä tehnyt sillä saralla. Ja ne on ammattimaisia videoita siellä. Kannattaa Thunder Tepi-tiliä seurata YouTubessa. Ja Tero selvittää nyt myös tämän avauskyykkynsä 262,5 hyväksytysti ja sivuaa sillä tosiaan omaa henkilökohtaista ennätystään jo heti. Ja Teron reenejä seuranneena olen kyllä vakuuttunut siitä, että siellä on rahkeita vielä paljon isompaankin tässä kilpailussa. Ja siellä on kaksi nostoa vielä jäljellä niitä enkkoja parannella sitten lisää. Nuutti Mansukoski sitten. Hän on tuolla yli 120 puolella. 275 laitetaan tankoon. Nuutti on äärimmäisen nuori nostaja. Hän on 2000 syntynyt. Nuutti on kyykännyt 300. Joo. Kyykkyennätys on siinä 300. Joo. Ja tässä Nuutti Mansukoski on, kun tuossa Jussi Teron kohdalla puhuin, että Tero on dokumentoinut lajia ja tehnyt videoita YouTubeen, niin sieltä löytyy mun mielestä tästä Nuutti Mansukoskista kyllä hyvä videopätkä, jossa kerrotaan vähän hänen reeneistään. No niin. Ja siellä näkee vähän, että minkälainen mies on. Ja nyt Nuutti on kehittynyt hirveästi vuosien saatossa tässä lyhyessä ajassa ja äärimmäisen vahva nuori nostaja. Oli kyllä räjähtävää. Räjähtävän nostamista tuolla 275 sieltä avattiin ja oli kyllä niin kevyen näköinen, että meinasi hypätä se tanko siellä selässä. Nosto hyväksyttiin kaikin tuomari ääni. Niin, sitten Kriikkula, Antti Kriikkula, joka ei viime vuonna ollut mukana karkeloissa, oli kylläkin kisapaikalla. Törmäsin Anttiin silloin viime vuonna, mutta hän ei nostanut silloin, mikäli muistan oikein. Nyt kuitenkin lavalla sitten. 280 on Antilla aloituksessa. 300. Ja 300 on Kriikkulan henkilökohtainen ennätys. Ja 280 avaus, joo. Kaivetaan hyvin selkään. Kriikkula edustaa Merikarvian voimailijoita. Oho! Kyllä oli läpihuutojuttu. 280. Kevyesti hulmahti sieltä ylös. Ja kyllä mun silmääni näyttää siltä, että saattaa olla kulkupäivä tänään niin sanotusti Kriikkulalla. Mikko Rautavirta, napapiirin voimailijat, 285, jatkaa tuossa 120-pisessä nyt. Ja siellä on jäljellä sitten vielä Perttula ja Nurmi tuossa 120-pisessä. Siinä on rupeaa olemaan tämä kärki nyt sitten siinä sarjassa tällä lailla ennakkoasetelman perusteella. Elikkä järjestys Rautavirta,
Perttula Nurmi, joka tässä joo, kyykyssä joo. Nyt on, niin pätee tuossa yhteistuloksen ennusteessa meidän aloituspainoilla. Mutta sittenhän me se nähdään vasta, kun muutkin lajit on tässä avattu, että miten ne sijoitukset sitten lopulta menee. Tässä vaiheessa voi mennä vielä kummin päin tahansa. Sitten Perttula. Myöhemmäksi. Jarkko Perttula. Jarkko Perttula 295, Pyhäjoen Pauhu. Mä muistan Jarkko Perttulaan ihan tuota juniorivuosilta. Juniorivuosilta ja seurannut hänen kehittymistään. Ja kyykky on aina ollut Jarkolla kova ja oli älyttömän kevyen näköinen nosto. 2-1 hyväksyttiin ja Jarkolla on aina ollut tuo tyyli, että otetaan aika leveältä. Pyhäjoen Pauhun nosto. Tämä on aika leveältä ja tuossa syvyys oli silleen niin kuin just eikä melkein, että se oli 2-1 hyväksytty tuo, mutta sehän riittää ja hirveällä vauhdilla otettu kyllä. Kyllä, että sanoisin, joo hänellä on 3-15 kuitenkin tuo ennätys, että no, mutta siihenkin nähden aika... Nurmi lähtee jo omalla ennätyksellään nyt. Nurmi tekee, Turun M-Clubin edustaja Niko Nurmi tekee nyt sitten jo avauskyykyllään oma henkilökohtaisen ennätyksen. 300 kiloa ja 10 kilolla rikkoo vanhan PR, mikäli nosto onnistuu. Ja kyllä mä oon nähnyt sosiaalisessa mediassa on nähnyt Nurmen treenejä tässä viime aikoina. Ja 300 oli kyllä muistaakseni iisin näköinen. Joo, eipä se liikaa painanut. Sieltä. Eipä se liikaa painanut ja kaikki tuomariani hyväksytty nosto. Kyllä, siellä parani siihen. Plus 10. Plus 10 kiloa heti avauksella ja hyvältä näyttää. Siellä ollaan kovassa vauhdissa. Sitten Robert Gleisner. Ja tässä ollaan taas sitten tuolla plus 120-pisessä. Robertilla 305 aloituksessa. Robertista varmasti saadaan kova haastaja tähän sarjaan. Siellä nyt tietenkin Saari Juankosken punneruksesta on vähän niin kuin tällä hetkellä dominantti tuolla plus 120-pisessä, mutta Gleisner sieltä tulee. Gleisner on nuori mies, 91 syntynyt New Karleby Kraftsport Clubin edustaja. Niin, katsotaan kun Robert selvittää 3.05 tässä. Ensimmäisellä kyykyllä sitten. Replays. Oi, polvet suoraksi. Joo, polvet oli vähän auki. Polvet hieman koukussa. Pitää saada. Pyörittelin nyt päätä. Joo. Siinä varmaan vähän nyt sitten joutuu. Siinä pitää nyt vauhdilla ottaa raudetta selkään. Siinä on 15 sekuntia aikaa. No niin, nyt 10 sekuntia aikaa saada aloituslupa. Kello pysähtyy vasta sitten, kun nostaja saa aloitusluvan. Näin, hyvä, ehti. Ja sieltä tulee. Noin, kyllä. Se oli jännittävä tilanne, mutta Robert selvitti sen kunnialla. Kyllä. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sieltä. 3.17,5 Saario, Juankosken punnerus. Saario tässä ennakkosuosikkina. Gleisnerilla oli kyllä kevyt tuo aloitus, että saa nähdä. Lähdetäänkö vähän silleen niin kuin häristelemään Saariota tuolta Gleisnerin suunnalta tänään. Ei ehkä ihan vielä tänään välttämättä, mutta ainakin tulevaisuudessa. Katsotaan mitä Saario nyt tekee. Tässä täytyy kuitenkin nostot saada nostettua. Se ei riitä, että kirjataan jotain aloituspainoksia, vaan ne täytyy nostaa hyväksytysti ylös. Tässä voi vielä tapahtua mitä vain, mutta nyt Jari Saario 317,5. Sieltä se tuli. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus. Se ei ihan niin vauhdilla tullut kuin mitä joskus on tullut. Aloitetaan toinen kierros, mutta Saariollakin ymmärtääkseni oli jotain pientä kremppaa, en sen tarkemmin en tiedä, mutta on saattanut vaikuttaa sitten tietenkin siihen kyykkyyn. Penillä 7,5 kilon korotus tuohon
anteeksi, 17. Siis 17,5 kiloa lisää verrattuna tuohon avaukseen. Okay. Siinä on kova korotus. Se olikin kyllä kevit. Oli. Siinä on iso korotus, silti 227,5 tässä hänen toisessa suorituksessa. Sippo Varjarna, Ben Olenius. Ja siinä saadaan Ben kohta puoli tanko laskettua. 235. 235 on hänen henkilökohtainen ennätyksensä. Joo, siinä mennään isoilla korotuksilla, että tietenkin jos tuota samaa rataa jatketaan, niin tehdäänkin sitten seuraavalla se ennätys, jos mennään saman tyyppisillä korotuksilla. No niin, ja sieltä Ben ottaa sitten kovat paineet vyötä vasten ja noin. Kyllä, tuotiin kevyesti raudat ylös. Ja sinne varmaan reilu korotus seuraavaankin sitten vielä uskoisin. Mauri Huttunen, Kiuruveden urheilija, 232,5. Tässä hänen toisessa yrityksessään. Ja Huttunen tosiaan täällä 120 kanssa. Siellä voi tulla Oleniukselle ja Huttuselle kisaa keskenään, kuten myös Puhakalle Granölle. Mauri Enkka 235, eli joo, tulee tänään varmaan sen tekemään. Joo, eiköhän. Sitä lupailee hyvää kyllä tämä. Ja no niin, Markus Granö on nyt sitten ennätysrauda tässä, hänellä on 20. Laittanut 10 lisää, New Karleby Craft Sport Club on Markuksen seura sieltä suunnilta. Niin, oliko tämä henkilökohtainen? Joo, hänellä on 2.40. Joo, 2.5 kilolla menee oma aika. Uusiksi. Joo, ja sieltä tulee. Komeasti ollaan tänään kunnossa. Siihen on varaa vielä pistää pikkusen lisää viimeisellä. Tuomas Puokka, Kuopin painonnostajista. 2.42,5 myöskin. Ja sieltä kuuluu Tuomaksen tsemppailua. Ja lähtee sieltä ottamaan sitten. Hän on laittanut 20 kiloa kovasti lisää. Joo. Otettiin raudat ylös. Katsotaan mitä tuomarit sanoo. 2-1 hyväksytty. Tuomaksen toinen yritys, 2.42,5. Viimeiseen Puhakka. Hylättiin. Joo, juryn päätöksellä valitettavasti Tuomas Puhakan nosto käännettiin hylätyksi. Eli sieltä juuri päätti, että ei syvyys riittänyt. Juha-Matti Rautiainen, Elimäen vauhti. 2.47,5 siihen 10 laitettiin lisää. 2.52,5 on. Joo. Juha-Matti kyykännyt. Joo, otetaan tässä 5 kilon päähän ennätyksestä tällä. Noin, sieltä tulee rauta ylös nätisti. Kaikki tuomariään hyväksyttiin nosto. Kimmo Matilainen jatkaa. Kimmollakin iso korotus. Siellä on 22,5 laitettu lisää. Kimmo on tosiaan tuossa plus 120 puolella. Ja tuolla plussassa on 4 nostajaa. Tänään. No niin, kyykyssä ollaan ennätysjahdissa.
2,5 kiloa lisää. Kyllä. Tulee tällä. No, näenkö mä nyt oikein, että siellä ei vyötä ole ollenkaan päällä? Kyllä, sä näet. Joo, ilman vyötä. Aika kova rauta ottaa näin niin kuin ilman. No, mutta ei tossa kyllä... En sanoisi, että... Tuliko ensiä? Joo. Kyllä se 2-1 hyväksytty nosto. En tiedä, oliko vyö jäänyt kottiin vai... Vai onko tapana muuten vaan nostaa? Niin, joo, koska kyllä se nyt siltä mun mielestä näytti, että se keskivartalo siinä piti. Niin, kyllä. Ilmankin sitä vyötä. Tero Tuohemaa. 2,75 Siinä mennään. Mennään yli oman ennätyksen. Hän teki sivusio ensimmäisenä joo. Omaa parastaan. Kyllä, ja sivusi nyt ja nyt mennään yli. Onko siinä 15 kiloa? Joo. Joku verenvuoto keissi. Siellä jollakin vissi oli nenäverenvuoto, mutta joo, olisiko puhakalla ollut äskehän hiero sitä sitten. Katsotaan no niin, miten Tero Tuohemaa 277,5, 15 kiloa parannusta omaa henkilökohtaisen ennätykseen ja näitä on näitä rautoja kyllä salilla nosteltu, että kyllä tämän pitäisi olla otettavissa. Täältä ja tulee, joo. Niin se olikin, ja oliko pieni hymykarikki siinä loppuun? Oli, siinä kun Tero huomasi, että se tulee ylös, niin kyllä pieni hymy annettiin. Siinä, joo. Ja kaikki hyvä. Tuomarit ovat yksimielisiä siitä, että puhdas nosto oli 3-0 hyväksytty Tuohemaalle ja hienosti Mansu lähti kisa käyntiin. 15 kilon parannuksella nuutti sitten 290 nuutilla. Siellä lähentelee omaa parastaan, mikä joo. 300. Nyt ollaan 10 kilon päässä siitä, 290 nuutilla rautaa nyt tankoon. No niin, ja sieltä kuullaan Nuutin psyykkausta vähän. Nyt on kunnon psyykki päällä Nuutilla, että ei tota... Ollaan ihan kokonaan hereillä nyt tässä tätä toista yritystä varten ja ollaan täällä tosissaan liikenteessä. Noin, ja tulee vielä juniori-ikäiselle Nuutti Mansukoskelle 2,90 ja tulee no, sieltä niin, ihan niin kuin ilmaa hyvä. Vaan kaikin tuomari jääni. Hyvä ja sieltä suoritus. Pikku ärähykset ja karjahdukset vielä kyllä. Loppuun. Kyllä. Keskitty siellä kolmanteen. Varmaan, joo, sieltä varmaan lähdetään ennätysjahtiin kolmannella. Sitten kuvitella helposti. Riikkula 295. Ja hänen ennätys on se 300, mikä on myös... Nuutilla oli myös 300, niin, tosin eri sarjassa, joo. Mutta kuitenkin siellä seuraavat toisiaan tässä yhden ryhmän kilpailussa kyllä. Nostojärjestyksessä. Ja nyt 295, että viitosen päähän päädytään tällä. 15 kiloa pistettiin lisää siihen avaukseen. Tanko on Merikarvian voimailijoiden Kriikkulalle nyt lastattu valmiiksi 295 tässä toisella hierroksella. Ja nyt ollaan 7,5 vauhdissa tällä hetkellä tuon totaaliennusteen perusteella. Niin, viime vuonna Kriikkula tosiaan oli 105. hopealla, muistinkin väärin tuon mitä aikaisemmin sanoin. Että... No niin, ja sieltähän noin. Se sitten tämäkin kyllä. Tuli näkyy. 295. Kolme valkasta. Joo, se hämäskin mua siinä tosi Kriikkulassa. Mä muistelin, että viime vuonna ei ollut mukana, kun se oli eri sarjassa, se oli 105. viime vuonna. Ja siellä tosiaan hopea Kriikkula. Mikko Rautavirta sitten jatkaa 300 kiloa. Tässä toisella yrityksellä napapiirivoimailijat. Ja siellähän tällä tekee 5 kilon parannuksen omaan ennätyksensä, jos hän tämän... Joo, vitosella pistää omat enkat uusiksi, mikäli tämä nosto onnistuu. 15 kiloa korotettiin. Tässä ollaan 7,67 vauhdissa. Jarkko Perttulalta vielä puuttuu ensimmäisen kierroksen jälkeen tulos. Perttulalta käännettiin
toi 295 Juryn toimesta vaivihkaa. Mutta rautavirta selvittää, kuin selvittääkin tämän 300. Hyväksyttiin. Ja 21 nosto. Joo, nämä on jänniä paikkoja nämä. Siellä Perttulalla nimittäin tuo avauskyykky 295 meni hylsyyn Juryn toimesta. Niin meni. Se meni silleen niin kuin... Ja hän tekee korotuksen sitten tähän. Vai vihkaa, kun tuossa aiemmalla kierroksella tuo Tuomas Puhakan nosto, niin siinä me huomattiin, että joo, että Juuri hylkäsi jälkikäteen. Mutta tämä meni vähän silleen kaikessa hiljaisuudessa. Nyt täytyy saada Perttulankin vielä tulos, mikäli hän haluaa noille mitallisijoille sitten päätyä tästä kilpailusta. Eli sieltä täytyy saada syvältä haettua nyt sitten tämä 305. Tapahtuuko siinä jotain liikehdintää siinä alussa? Yes, nyt tuli sieltä tulos. Voi. 21 hyväksytty. Siinä Perttula tuuletti. Nyt täytyy toivoa, että se ja pysyy 21 hyväksyttynä myös. Niko Nurmi, Turun M-Club. 3.11 tehdään jotakin. Tää on nuorten jotakin. Suomen ennätys. Joo. Nikohan on jo parantanut 10 kilolla omaa ennätystään ja nyt tämän nostettuaan niin hän parantaa 21 kiloa omaa ennätystä. Joo. Joo, 311 kiloa ja Suomen ennätys, yritys. Ensimmäinen tässä kilpailussa sitten. Sieltä lähtee Niko hakemaan. Niko on kyllä kovassa lyökissä tuon 300 perusteella. Että tähän ihan mahdollisuudet on, että kun täällä yleisö villisesti tsemppaa, niin uskon, että Niko pystyy sen tekemään. Ja sieltä tulee kyllä. Joo, no niin, sieltä siellä se on tuli. Syntynyt. Joo. Suomen ennätys ja 21 nosto hyväksyttiin. Ja 21 kiloa on tullut kyykkyyn hänelle. Joo, 21 kiloa on tullut Niko Nurmelle hyvää nyt omaa henkilökohtaisenkin ennätykseen tässä, että melkein toisen kierroksen jälkeen niin kuin voidaan jo olla aika tyytyväisiä tähän, mutta siellä on tietenkin yksi nosto vielä jäljellä. Sitten Gleisner voidaan vielä parantaa. Gleisner parastaan tässä. Sivua omaa henkilökohtaista ennätystään puolestaan sitten tuolla 320 nostolla. New Karleby Craft Sport Club. 91 syntynyt Gleisner on kovassa lyökissä siellä. No niin, nyt nähdään 320. Sivua hänen omaa henkilökohtaista ennätystään. Ja tässä saattaa tulla vielä kisa. Saattaa tulla vielä kisa. Ai vielä. Vielä saattaa tulla. Kyllä. Gleisnerin ja Saarion välillä. Saario on perinteisesti tuolta dominoinut. Ja sieltä tulee 20 sieltä paukkuu. Oli hyvä. Kaikin tuomaria niin hyväksytty. 3.20 sieltä Gleisnerille ja Saario vähän jo varoa, kun sieltä Gleisner tulee. Joo. Saario nokittaa siihen, laittaa nyt 3.30 ja katsotaanpa mikä hänen parashan on 3.33. Joo. Tuo oli tuo kyykyn Suomen ennätys, jonka Niko Nurmi otti nimiinsä, niin se oli toi alle 2.3 kyykyn 120 luokan Suomen ennätys, joka just oli Tuomas Hautala nimissä. Nimenomaan, juuri näin. Se oli Tuomas Hautala nimissä, 30,5, joka oli historiaa nyttemmin sitten. Jari Saario, no niin. 330 kiloa. Katsellaanpa nyt. Nyt nähdään sitten, tästäkin kyykystä jo nähdään jonkun verran, mitä tuleman pitää. Ja sieltä kääntää Saario sen ylös. Se oli paremman näköinen kuin se aloitus mielestä. On. Suhteessa siihen rautamäärään paljon paremman näköinen. 3-0. Kaikki tuomariani hyväksytty. Saarion nosto. Kolmas kierros. Jänniä paikkoja. Jännää. Nyt kolmas kierros alkaa sitten. Ja Ben Olenius, Siippo Varjarna on heittänyt siihen kympin vielä lisää.
237 puoli. Sitten. Joo, katsotaan miten... Kympin korotus Penille nyt tähän kolmanteen. Selvittää sen. Peni, katsotaanpa mikä on hänen. Tuota, siellä... Joo, se on oma henkilökohtainen ennätys 2,5 kiloa. Joo. Sieltä Peni lähtee selvittämään omat enkät pois. Joo, sieltä Hessu keksi saman kuin mekin, että enkko jahdissa ollaan. Joo, ja joo, tulee. Sieltä se tuli plus 2,5 kiloa. Kyllä, omat enkat tehtiin sieltä. Noin, komeasti. 3 lamppua sinne syttyy. Onnistuneen noston merkiksi. No niin. Ja niin, Mauri Huttunen sitten. Taas Mauri, tämä nostettuaan parantaa 10 kilolla kyykky no niin. Tulostaa. Eli Mauri. Että hänellä on... Anteeksi. Viidellä kilolla. Joo. Äsken Mauri kävi siinä tuntumassa, hän otti 2,3-2,5 ja nyt mennään yli sitten viitosella, eli 240 on nyt rautatannossa. Noin. No niin, se ihan tuli sieltä kivasti. Sieltä tuli uudet ennätykset tauluun. Jotakin joku tuo siinä, tuo sininen kortti, niin olisiko siinä ollut, kun se oli vähän enemmän toisella puolella, niin oliko joku toinen sivutuomari näkevi näin, että se olisi valunut jotenkin alaspäin sieltä. Ah. Tanko, vaikea sanoa nyt, nyt äkkiseltään, mutta näin mä vähän voisin kuvitella. Sitten Tuomas Puhakka. Ja tämä oli nyt se kovan onnen 242,5, jonka tuo juuri käänsi, ja sitten siinä nähdään tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin spekuloin, että Puhakalla oli tuota nenänverenvuodon kanssa ongelmaa, niin siinä hänellä on tuo tyrehdytetty sitten tuollaisella väliaikaisratkaisulla. Koitetaan nyt sitten hakea sieltä nosto hyväksytysti ylös. Mitenkä? Kyllä, se on ylhäällä. Ja 2-1, nosto hyväksyttiin. No niin, ja Jyrykisen. Joo, siellä ei ollut heillä enää mitään nokan koputtelua, että se tuli 2,5 sinne kirjoihin. Markus Granö sitten, New Karleby Craft Sport Club. On jo parantanut ennätystään 2,5 kiloa ja nyt sitten... Ja nyt haetaan vielä 7,5 kiloa lisää. Joo. Yhteensä 10 kilon parannusta omaan henkilökohtaisen ennätykseen. Ja tanko on Markuksella valmis. Granö, New Karleby Craft Sport Club. 250. Se on aina komeata, kun tuo varttitonnin, jos kyykkää, niin se on komea. Huoltaja niin saman näköinen, eli identtiset veljekset. Niin. Ja no sieltä niin. Otetaan kovat hapet ja... Noin se sieltä tulee. Mikä oli syvyys? Omiasti kyllä mä sanoisin, että menee joo. Sivut näkivät, että oli syvä ja päätuomarin mielestä se ei ihan riittänyt, eli, mutta eli ennätystä sieltä tuli hänelle. Ennätystä tuli 10 kiloa. Ja sitten Juha-Matti Rautiainen, Elimäen vauhti, 252,5. Sivua omaa parasta kyydyssä. Ja sekin kertoo hyvästä kunnosta ja hyvästä vauhdista yhteistuloksessa, kun sivutaan omaa kuntoa, omaa henkilökohtaista parasta. No niin. Ja siellä sivutaan. Ai. Siinä tuli notkahdus. Voi. Se kääntyi liikaa tuonne päkiölle siinä. Ja sitten se pääsi valumaan alas, mutta sitten tasapaino palautui, mutta sitten se notkahdus teki sen, että nosto meni hylkyyn. Immo Matilainen, 280.
Joo, hän teki jo tuolla toisella 2,5 kilon parannuksen oma ennätykseen. Niin teki joo, ja kovalla korotuksella. Yrittää parantaa sitä entisestään. Nyt otettiin 7,5 vielä pikkukorotus siihen päälle ja parannellaan tosiaan. Se olisi taas 10 hänellekin. Joo, kaiken kaikkiaan 10 lisää tulee tällä omaan henkilökohtaiseen ennätykseen. Noin, otetaan raudat sieltä matkaan ja joo, tämä oli tämä keissi, että nostetaan ilman pyötä. Ei ihan lähtenyt. Ei tänään. Ei lähtenyt ihan tänään matkaan, mutta sieltä hyvä suoritus 272,5 kuitenkin. Eli nyt jos Tero tämän ottaa, niin se on 20 plussaa hänen joo, parhaaseen. Yhteensä 20 kiloa tullut siinä tapauksessa lisää. Omaan henkilökohtaisen ennätykseen ja femman korotus tuohon kakkosnostoon 282,5. Tuo on kyllä melkoiset record breakersit ollut Terolla, jos tää otetaan vielä sieltä ylös. Terokin siellä 120 kilon sarjassa. Huitti sitten voimailijoiden Tero Tuohemaa. No niin. Kova sieltä ohjosta. Tero hakee tiukan asennon ja sieltä lähdetään rutistamaan se tulee. Se nähtiin taas tyytyväinen nähtiin ilme. Taas sieltä ilman muuttua. Tero huomasi, että se saadaan käännettyä ylös. Jes, ja tuuletukset niin kuin kuuluukin. Kyllä varmasti sitä tässä kohtaa voi hieman tuulettaa. On parikymppiä lisää vanhaan kyykkyrekkaan, niin kyllä sitä täytyy tyytyväinen olla. Lähdetään uusille lukemille sitten viemään yhteistulosta. Nuutti Mansukoski. 302,5. Tässä on Nuutillakin henkilökohtainen ennätys sitten. Kyllä, hänen vanha ennätyksensä on 300. No niin, hei nyt miten no niin. Mikä on Mansukosken? Katsotaanpa ne. Eli 2,5 kiloa oma. Kaksi puoli, joo, ja tulee! Ei tänään. Valitettavasti ei tänään tullut. Jäi. No niin. No, mutta seuraavaan. Mutta seuraavaan kisaan sitten. Ja vähän, ja hän taputti itselleen ja tsemppasi. Tästä ei vielä niinku, tää ei oo tässä. Ei oo, seuraavaan ei oo vielä taputeltu tätä hommaa kyllä. Aina pitää kyllä vähän jäädä. Joo. Eikö vaan? Joo, pitää pikkusen jäädä sitä nälkää. Ja siitähän Nuutilla varmasti on. Ja siellä tosiaan kannattaa sitä katsoa sieltä Tero Tuohemaan YouTube-kanavalta tuon Nuutti Mansukosken. Koska siellä on, näytetään vähän reenejä ja pientä haastattelun tynkää ja päästään siinä katsomaan lähinnä kilpailunostoja ja reeninostoja. Näkee vähän, että minkälaista meininkiä siellä salilla tuolla Nuutilla nuorilla lupauksella on. Ja sitten Antti Kriikkula 305. Merikarvian voimailijoiden Kriikkula kohentaa tosiaan vitosella. 10 kiloa edelliseen. Nyt. 10 kilon korotus tuossa kakkosnostoa. Se oli aika kivaan näköinen, muistelen joo, se. Joo, niin oli. Ja sieltä täyttä ylös vaan. Ja sieltähän se tuli. Joo. Hyvä. Se oli hyvä valinta tuohon viimeiseen nostoon. Joo, 305. Eli 5 kiloa hän vitonen lisää. Hyvä. Mahtavaa. Sitten napapiirivoimailijat. Mikko Rautavirta on tuolla 120 kärki kahnauksissa. Mukana sitten. Parantaa muuten 10 kilolla hänkin omaa kyykkyä, jos tämä saa. Hän on tehnyt jo ennätyksensä tuohon kakkoseen, eli hän on 295 aiempi ennätys. Joo, vitosella on parannettu ja nyt vielä toinen vitonen siihen päälle. Mikko Rautavirta sitten lähtee hakemaan kovalla tsempillä sieltä.
kassain tönästä, se on hyvä. Kyllä, nappapiirin voimailijoiden rautavirta. Hyvä. Selvittiin onnistuneesti 3-0. Sitten Perttula. Nähdään vielä, kun Perttula kokeilee omaa henkkaa kahdella puolella. Kaikilla on enkat mielessä. Kaikilla on enkat taulussa. Ja Perttula hypähtää tällä sitten tuohon, mikäli tämä nosto onnistuu, niin yhteistuloksen ennakkoasetelmissa aloituspainojen perusteella niin tuohon kakkospaikka. Mikä rauta? Uusi Suomen ennätys, mitä Hessu puhuu? Oma henkilökohtainen ennätys. Ei mikään muu, ei mitään. Ei tää. Ei. Joo, mä kuulin, anteeksi, väärin. No niin. No niin, ja Tiota tulee. 2-1, joo, se oli vähän korkea. Joo, jäi vähän korkeaksi valitettavasti jatkolla. 2-1 on tehty ja nyt sitten ei tullut järkkänä tehty. Sitten seuraava. Eikäkö? Mitä se olisi ollut? Kyllä se oli. Joo. Koska siis Niko Nurmi teki äsken tuon 3-11, niin se oikein se on miehissäkin. Miehissäkin tuota Suomen ennätys, se 3-11, jonka Niko teki äsken. Ja siinä tuo 3-17, jonka Jarkko olisi sieltä ahnehtinut, niin se olisi ollut uusi ennätys jälleen kerran siihen. Ja nyt Niko Nurmi lastautti tuon 3-18. Koska hän olisi ottanut sitten sillä, mikäli Jarkko olisi sen saanut onnistumaan oman nostonsa, niin tällä 3-18 Nurmi olisi sitten vienyt sen saman tein vielä nimiinsä Jarkolta, mutta Oi, nyt joo. On sitten, tässä on 7 kiloa nyt enemmän kuin mitä Nurmi otti äsken, kun hän otti tämän Suomen ennätyksen. Nyt on kovat raudat siellä ja tällä siis Nurmi varautui siihen, että jos Jarkko saa tuon 3.17 puoli, niin hän olisi niin kuin ottanut itselleen sen omiin nimiin takaisin. Että nyt vaan sitten nostetaan itseään vastaan, mutta samat raudat silti. Ja sieltä tulee! Oi herran jumala sentään. Ei, 2-1. Ai perhana, 2-1. Nosto hylättiin. Joo, se ei mennyt ihan tarpeeksi. Tosi aika kone kyllä siis, miten toi liikkuu tuo rauta. Joo. Jos se saa vähän syvemmältä vielä otettua, niin siinä on potentiaalia kyllä vaikka ties ja mihin. Sitten Nykarleby Craft Sport Club, Robert Gleisner, 325 kiloa. Ja tässä ollaan nyt sitten tämän onnistuessa niin 8-25 vauhdissa. Saario on laittanut viimeiseen SC-yritykseen, mutta katsotaanpa ensin tästä Robertin tuosta sitten. Joo, nyt on rähinä. Gleisner rupeaa vähän rähisemään. Tähän vitosen parannukseen on kyllä mielestäni ihan hyvä mahdollisuus. Ihan hyvä mahdollisuus tässä, kun katsoi äskeistä kyykkyä 320, että kyllä tässä on chanssit ihan tämä ottaa. Huuto loppu, se oli siinä. Oli siinä. Oikintuomariani hyväksyttiin nosto. Hieno, eli hän tosiaan 5 kiloa nyt sitten. Joo, ja nyt ollaan 8-25 vauhdissa sillä lailla, kun katsotaan muiden jalkoksia. Saario nyt parantamaan. Saario, viimeinen jalkakyykky. Viimeinen jalkakyykky näissä Suomen mestaruuskilpailuissa. Anteeksi, kahdella sitten puolella. Ja mikä sen parempaa kuin tässä viimeisessä jalkakyykyssä sitten lähteä Suomen ennätysyritykseen 335 kiloa. Ja sillä hän parantaa 2,5 kilolla. Eikö vaan? Kyllä. Noniin. 2,5 kilolla omissa nimissään olevaa Suomen ennätystä. No niin, ja sieltä Saario lähtee kovalla latauksella. Siellä Jyry kattoo. Siellä katsotaan hyvin tarkkaan nyt. Tuomarit on Jyry on ottanut hyvät paikat. Joo.
yleisö kannustaa villisti, kun Saario lähtee hakemaan ja sieltä lähdetään. Joo, se kävi alhaalla. Kävi. Joo, kaikki tuomariääni hyväksytti. Uusi Suomen ennätys. Uusi Suomen ennätys on syntynyt sinne 335. Joo, sehän kävi alhaalla siinä, sehän ja maltoi. Jes, siinä oli tämä näiden Suomen ennätyskilpailuiden, Suomen mestaruuskilpailuiden viimeinen jalkakyykky. Jari Saario 335,5. Huikeeta. Huikeeta. Kohta päästään jatkamaan sitten 20 minuutin päästä tuon penkkipunneruksen parissa, että kannattaa vielä niin sanotusti pysyä kanavalla. Siellä on kovat taistelut sitten tulossa. Penkissä nähdään jo, missä tilanteessa ollaan sitten noiden ihan varsinaisten toteutuvien yhteistulosten kannalta. Ja sitten tietenkin veto ratkaisee, että miten ne sijoitukset jaetaan loppujen lopuksikin. Tuossa 19 minuutin ja 20 sekunnin kuluttua nähdään tällä samalla kanavalla. No niin, jatkuu sitten penkkipunneruksella tämä 120 ja yli 120 kilpailu. Penkki vielä ja jäljellä ja veto tässä viimeisessä kilpailussa tämän vuoden klassisen voimannus tässä kisoissa. Tämän penkkipunneruksen avaa meille Markus Granö New Karleby Craft Sport Clubista 105,5. Ja siellä laitetaan kaikki valmiiksi. Ja kuuluttaja kuuluttaa tangon valmiiksi ja sieltä päästetään Markus Granö sitten penkkaamaan avausrautasta. Ja Markus on mukana tässä alle 120 kilon painoluokan kilpailussa. No niin. Joo, sieltä on avattu tulossalto sitten tällä Granön 105,5. 105,5, kyllä. Ja siinä ollaan 667,5 vauhdissa tällä noteerauksella. Huttusen Mauri, sitten hän lähtee Kiuruveden urheilijoiden Huttunen 105,5. 106,5 on hänen ennätyksensä, eli ihan ollaan rohkealla aloituksella. Viitosen päässä, juu. Että, niin kuin pitääkin. Ollaan, katsotaan, kyllä. Siinä on hyvä. Varmassa kunnossa uskaltaa lähteä. Hyvä sillanpää sitten siihen tavallaan siihen omaan ennätykseen on olemassa, mikäli kaikki menee hyvin. Oh, ja sieltä tulee kevyesti. Ennätystahdissa kyllä sanoisin, että ollaan. Eli Mauri Kyykkyä parasi sen 5 kiloa, niin saa nähdä, tuleeko myös penkkiin tänään sitten semmoista 5 kilon. Kyllä se voi olla ihan kohtuullista sanoa näin tuon noston perusteella. Tuomas. Puhakka sitten 105,7,5. Sivua ennätystä. Sivua omaa henkilökohtaista ennätystä heti tässä avauksella. Elikkä kieli siitä, että kyllä nyt kuntoa löytyy. Kuopion painonnostajien Puhakka sai kyykyssä sitä viimeisellä sen 2,4,5 ylös. Siinä Puhakka pienestä nenänveren vuodosta kärsi siinä kyykyn aikana. Laput on jo nenältä pois, eli joo, eli nyt on tyrehdytetty se sitten alkuunsa. Olipa nopea rinnalle, tulee yhtä nopea ylös tulla. Yhtä nopeata ylös, juu. Ei se näyttänyt siltä, että siellä olisi painoa ollut laisinkaan. Että tuo oli vanha enkka. Kovia enkkoja, joo. Se oli vanha enkka, eli kyllä me nähdään, että me laitetaan ihan uusiksi. Siinä ei paljon. Ihan uusiksi tämän kisan hyvä, aikana. Että tuomarit pysyvät perässä. Joo, niin on. Siinä minä saa tuomari olla tarkkana. Matilainen. Pari kisapäivää jo alla, niin täytyy terästäytyä, että pysyy perässä. Kimmo Matilainen sitten. Vähän maltillisempi aloitus tähän. 180 penkkaaja on tilastojen mukaan. Joo, siinä 15 kilon päässä ollaan tällä aloituksella sitten omasta enkasta. Ja Kimmo Matilainen on tosiaan siellä plus 120 puolella tänään. Kapeammalla
pikkusen kapeampi ote penkissä, juu. Ja sieltä. Noin, punnertaa hyvin ylös. Joo, ojentajassa voimaa siellä. Ja kolme valkoista lamppua sinne syttyy. Kaikki tuomariani hyväksytty nosto Matilaiselle. Rautavirta 172,5. Joo, napapiirin voimailijoiden Mikko Rautavirta 172,5 kiloa. Joo, ja siellä Mikolla 305 sieltä kyykystä tosiaan pohjalla. Siellä on hauska tämä 120 kyllä. Nurmi on siellä luonnollisesti johdossa, siellä Perttula sitten tulee. Mutta Rautavirta on kyllä kovissa lukemissa tässä myös 7-7-2 puolessa. Näiden, kun ajatellaan vedon aloituspainoa sitten, niin tällä nostolla semmoisessa vauhdissa sitten aloituspainoa ja vedon. Siellä ratkotaan varmasti sitten, menee sinne vikoille vedoille kyllä näistä tästäkin luokasta 120 kiloa, niin on sijoitukset. Mutta sieltä otettiin kaikin tuomariääni hyväksytysti ylös. Juha-Matti Rautian Elimäen vauhti 175 kiloa. Rautaa hänellä tangossa aloituksessaan. Valtillinen aloitus, mikäli tämä hänen ennätys 187,5 on tähän, kyllä, tähän painoon tehty. Kyllä, siinä otetaan varmat pois nyt tällä aloitusnostolla. 175. Noin, kato. Joo. Siinä jäi ja vielä kaikki varaa. Joo, kaikki tuomariääni hyväksyttiin tämä hänen avauksensa 75. Siinä sitten samalla painolla Niko Nurmi 175. Turun M Club. Lähentelee omaa enkkää, joka on 177,5. Kyllä. 2,5 kilon päässä ollaan siitä. Ja Niko Nurmi otti tosiaan 3,11 siinä plus 20. Siinä kyykyssä ja, kiloa. Joo, ja teki sen esseen siitä uusiksi, ja sitä ei pystynyt Perttula haastamaan. Noin. Ja nun. Sieltä tuli. Joo, se on kovassa kunnossa. On kovassa kunnossa. Ihan siellä helposti tulee myös penkki. Ennätysrautaa tänään. Joo, kyllä. Tullaan näkemään ainakin. Tullaan varmasti. Yritykset. Varmasti näkemään Nuutti Mansukoski sitten. Elikkä 175. Joo. Nuuttikin aloittaa maltillisesti. Nuutti aloittaa maltillisesti penkin. Ollaan 7,5 kilon päässä niistä omista enkoista tässä. Niin. Sinne asettelee hyvin lavat. Asettelee hyvin lavat rauhassa ja huolella sinne. Lähtee nyt sitten. Noin tulee. Noin. Kyllä. Ja kaikki tuomariääni hyvä. Penkki on nyt avattu. Kyllä. Siitä on mukava jatkaa sitten, kun on saatu penkistäkin tulos. Sitten Ben Oleniut. Simppo Varjarna 180 kiloa aloituksessa. Niin. Tilastossa 20, eli siinä valossa pitäisi olla kevyt. Joo, pitäisi olla kevyt rautaa. Aloitus, katsotaanpa mitä. Oliko se tähän samaan painoluokkaan se 20? No joo, mä en nyt ole kuule ihan 100, että ne on nyt katsottu tosta. Joo. No, kohta me nähdään, että miten tää liikahtaa. Kyllä varmasti kevyttä rautaa on. Juu, kato. Noin. Joo, kyllä se oli. Läpihuutojuttava 180 oleukselle.
Jarkko Perttula Pyhäjoen pauhusta jatkaa 182,5. Riippulan penki. Meneekö tää näin? Mene. Sorry. Anteeksi. Perttula sitten. Joo. Vitosen päässä henkilökohtaisesta ennätyksestä tässä tällä avauspenkillä. Perttula sieltä haastaa. Joo, joo. Siellä on Rautavirta. Sitten siellä on tietenkin Niko Nurmi. Ja Perttula siellä. Kyllä, joo, tuosta tulee jännittävä kisa vielä tuosta kärjestä 120. Sitten Antti Kriikkula. 190 on nostanut parhaimmillaan. On nostanut 190 ja nyt on 185 sieltä tässä avauksessa. Venytelle. Joo. Hauska nähdä, kyllä mielenkiintoista nähdä, miten Kriikkula sijoittuu tässä kovassa sarjassa. Mm. Hän on siellä tuota, äristelee sitä kärkeä kyllä ihan varmasti. Noin. Oh, noin, 185. Ai! Se oli toi keltainen, eli takamus. Joo, joo, taas nousi. Mutta se oli outo, kun oli päätuomari ja toinen sivu, joka sanoi. Sanoivat. He varmaan näki, että toiselta puolelta ei ole tuossa. Ja sitten? Sitten, Tero Kuohemaa. Kuittista voimailijat 190. Parasi kyykkyä se 15 kiloa ja nyt sitten hänen kyykky on 190, ennätys 205. Joo. Joo, Tero on tuota, tunnettu kovana penkkimiehenä. Noin. Hyvä. Juu. Tulipa sieltä napakasti ne merkit. Joo, ja reenien perusteella tuota, liikkuu kyllä niin kuin pitääkin, sanoisin näin. Saario. Jari Saario, Juankosken punnerus. Hän on tuolla yli 120 kilosissa nyt sitten ennakkosuosikkina. Ja hän siellä kyykyssä otti tuon uuden Suomen ennätyksen. Antaa vähän ohjeita sitten keventäjälle tuossa, miten ne pitää tulla. No niin, sieltä kannustusjoukoista tulee vielä ohjeita siihen, että miten toi homma tulee hoitaa. Ja Saari osaa sieltä raudat käsittelyyn. Oin, kuviasti yes, tulee. Sieltä. Joo, ja se oli tosiaan tuo Saarion SC, jonka hän äsken teki, niin otti tuolta Aku Heinoselta, M-Clubin Aku Heinoselta sen omiin nimensä. Aku Heinonen sen teki tuolla Turengissa, muistaakseni tässä itse asiassa junioreiden SM-kilpailuissa tänä vuonna, tuossa alkuvuodesta. Kova nostaja kyllä Aku myöskin. Robert Gleisner. Gleisnerilla on 195 kiloa. Gleisner edustaa Karleby Craft Sport Clubia. 5 kiloa isompi aloitusrauta kuin Saariolla ja 5 Joo. kiloa on Gleisner nostanut vähemmän kuin Saario. Joo, nyt on Gleisner ihan selvästi kyllä kunnossa. Ei, katsotaan. Katsotaan, kohta se nähdään, miten tää liikkuu. Tällä. Sieltä keveni. Tällä ollaan siinä 8-5 vauhdissa. Joo, ja kyllä, ja penkistä on mahdollista ottaa paljon enemmän vielä. Joo. Todella. Joo. Oli niin kevyt. Sitten uusi kierros. Markus. Joo, uusi kierros aloitetaan. Markus Granö, sen aloittaa meille New Karleby Craft Sport Club. Se on 60 penkkaaja. Kyllä, 160 hänen tilastot enkkansa ja
ja tota, vitonen laitettu lisää tuohon avaukseen. Avaus oli 152,5, nyt 157,5 tangossa. Sieltä tulee Markus. Kyykkyä parasi sen 2,5 kiloa. Katsotaan, miten käy penki. Joo, katsotaan, miten Markus onnistuu penkkipunneruksessaan. Sieltä otetaan raudat suorille käsille ja noin, kyllä oli kevyttä. Kevyttä oli. Kaikki tuomariäänin hyväksytty suoritus. Juhlavuoden urheilijoiden Mauri Huttunen 162,5. Sivua ennätystä. Sivua omaa ennätystään, siihen femma heitetty lisää. Ja tanko on Maurilla valmis. Tuleehan se sieltä, se pikkasen hittaammin, mutta kuitenkin 3-0. Joo, kaikki tuomariäänin hyväksytti suoritus. Eli siinä sivusi omaa parasta, että ei huono. Kyllä, ei olekaan huono suoritus. Tuomas Puhakka 165. Kuopion painonnostajat on Puhakan seura. Ja hän sivusi jo ennätystään tuolla ensimmäisellä nostolla, eli nyt hän parantaa sitä 7,5 kiloa, mikäli... Parannetaan tämän... vielä tosiaan vähän sitten, tai... Miksipä ei ottaisi, katsotaan. Miksipä ei tosiaan, ja eikä paranneta ihan vähänkään, vaan tulee hyvä parannus, 7,5 kiloa jo tässä kohtaa lisää. Että tuli näin vilhakkaasti, miten se sanoo, nopeasti tulee tuohon rinnalle. Joo. Siinä ei kerkiä paljon mitään sanoa. Joo, yhtä nopeasti rinnalle ja ylös. Se näyttää niin vaivattomalta jotenkin, kun se Tuomas tuota rautaa käsittelee. Sitten Kimmo Matilainen, 107,5. Hän on tuolla yli 100-kiloisissa. Joo. Hän on siellä yli 120 kiloisissa. Ui. Kiloa on hänen ennätyksensä. Ollaan tässä vitosen päässä. Vitosen päässä siitä. Ja kapealla otteella kyllä ottaa ylös ojentajissa voimaa. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sieltä Matilaiselle. Siitä 107,5. Sitten Mikko Rautavirta, napapiirin voimailijat 180. Ja niin eppäin. No niin. Rautavirta lavalle. Seitsemän ja puoli kiloa tuota lisää tuohon avaukseen. Kahden ja puolen kilon päässä ollaan henkilökohtaisesta ennätyksestä tällä nostolla ja siinä saa kyllä vähän jo punnertaa. Sieltä se oikeeni kuitenkin suoraksi. Katsotaan, mitä tuomarit sanoo. Juu, kaikki tuomarien hyväksytty nosto. En tiedä, mitä Rautavirta sitten lähtee tuossa vielä kokeilemaan. Ehkä 2,5 kiloa vielä siihen heittää ja koittaa sivuta sitten tuota ennätystä. Sen näkee kohta. Niko Nurmi, M-Club, vitonen laitettu lisää, 180 tässä toisella kierroksella. Niko Nurmi tekee nyt tässä omaa henkilökohtaista ennätystulosta.
kahdella ja puolella kilolla. 180. Joo. Vanha Henkka 177. Joo, kiitos. Ja puoli. Miko on päättänyt, että tänne tullaan tekemään ennätyksiä, kyllä, kun tänne asti kerta tullaan. Niin. Juuri näin, ja sieltä sieltähän otettu. Se tuli. Kyllä. Joo. Kaikki tuomariani hyväksytty. Nosto 180 kiloa nurmelle. Kohentaa yhteistulosta entisestään tässä. Kyllä. Tuohon laitetaan tuo ja tuo parannus. Rautiainen. Kyllä, Niko Nurmi on tuohon 120 nyt yli 800 vauhdissa tällä hetkellä. Mm. Se on kyllä kova vauhti. Rautiainen Juha-Matti sitten. Elimäen vauhti 182 ja puoli. Siinäkin on kapea ote. Noin, painaa ylös. Ja sieltä. Komiasti ylös. Kaikki tuomariäänin hyväksytty nosto. Myöskin hänelle. Nuutti Mansukoski. Se oli aika kevyen näköistä se Mansukoskikin. Äskeinen niin on ottanut uuden henkilökohtaisen ennätysraudan. Joo, 2,5 kilolla parantaisi. Kyllä. Mitä tästä tulla? No niin, sieltä kovalla psyykillä nyt taas Mansukoski herää tähän. Kunnolla siellä taas rähistää itselle ja haijaa sitä hyvää latinkia. Tuohon. Kyllä. Haetaan sitä kovaa puhkua siihen nyt sieltä, joo, suoritukseen. Joo, ja sieltä kaikki asetellaan. Asettelee hyvin itsensä siihen penkille. Ja mitä hättää, vielä on aika. Ei, hyvin aikaa. Ja sieltä saa ottaa raudat suorille käsille. Ja sieltä. Uusi henkilökohtainen ennätys Nuutti Mansukoskelle. Ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus. 185. Kyllä. Siihen 2,5 lisää vanhaan ennätykseen Jarkko Perttula. Sitten 187,5 ja tällä sivutaan omaa, kyllä, parasta. Eli vitonen lisää tuohon avaukseen verrattuna. Siinä sitten käydään tuon Rautavirtakin käy siellä kovaa kisaa sitten Perttulan kanssa vielä lopulta, mutta nostetaan ensin nämä penkit tästä pois, mitä vaan voi vielä tapahtua tässä, mitähän tuomarit sanovat. Joo, 2. Minusta oli hyvän näköinen nosto. Oli hyvän näköinen, kyllä, mutta päätuomari antoi varmaan nostaa pienestä varastuksesta. Joo, okei. Okay. En tiedä, meneekö toi keltainen siihen. Mutta asento pysyy hirveän hyvin. Ihan niin kuin olisi lähtenyt ihan vähän preskomentoon ennäköistä. Jyry hylkäs. Joo. Siinä tapahtui varas lähtö. Kyllä se oli ihan selkeästi näin. No niin, Merikarvia voimailija Antti Kriikkula. 190 kiloa sivua omaa henkilökohtaista ennätystä. Valitettavasti. Mitä siinä saa 85? Siinä tuli se keltainen päästä ja sivulta, toiselta sivulta. Ai niin oli. Joo, siinä me miettiin sitä takamusta. Voi siinä. Että oli nopea, hyvä. Joo, oli nopea. Ei ollut kyllä mitään. Joo, ei ollut mitään. Siinä se oli sen. Siinä, että kaikin tuomariani hyväksytty suoritus. Niin, Ben Olenius sitten 190 kiloa. Ja siihen heitetty 10 lisää tuohon avaukseen. Siippo Varjarna hänen seuraansa. Ja hänellä oli tuo aika kova penkki. On. 210. Äskeinen oli kyllä helpon näköinen 180. Katsotaan nyt sitten, mitä tämän 190 kanssa sieltä tapahtuu. Haetaan aika hyvä. Tuo niska ja kaarta ja hyvä kaari sieltä sitten. Noi, siinä on aika hyvä. Hyvän näköinen asento. Joo. Joo, hyvä. Joo. Hyvä tukeva nosto, hyvä.
hyvää tekniikkaa. 190 kaikki tuomaria niin hyväksytty. 7,5 kiloa pistää Saariolle. Saario laittaa lisää 7,5. Mitäs hänen ennätyksensä? Hänellä on 207,5 on. Kymppi siihen. Ennätys. Vielä. Joo, matka on siihen oma ennätyksensä. Katsotaanpa miten tää lähtee. Katsotaan miten tän kanssa käy. 197,5 pitäisi olla. Siinä annetaan ohjeita taas keventäjälle. Joo. Pitäisi olla vähän keposta. Vähän äristää ja ähistää. Ja... Siellä ollaan 8,6,3 vauhdissa tällä hetkellä, mikäli tämä onnistuu siis. Jari Saariollahan on hallussaan massiivinen 894 kiloa yhteistuloksessa. Ja se on Suomen ennätys. Joo. Noin, siitä kyllä se tulee komeasti ylös. Kaikin tuomarien niin hyväksytty suoritus. Tuohemaa ottaa 200 tasarahan siihen sitten tähän toiseen yritykseensä. Ja se oli kyllä kevyen ja herkän näköinen se 190 Terolla. 205 oma paras. Kyllä. No niin. Sieltä saapuu Tero lavalle. Ja ensimmäisen noston perusteella tosiaan vaikuttaa, että tänään ollaan kunnossa. Mikä se Tuohenmaan paras oli? Se oli 205. Niin. Vitosen päässä ollaan siitä vielä sieltä tässä vaiheessa. Noin saadaan rumut sinne käsille ja sieltä työnnetään joo ylös. Hyvä. Näytti ja hyvältä. Hyväksytty kaikin tuomariääni. Tuomarit hyväksyivät Tuohenmaan 200 kiloa siihen. Ja nyt Gleisner taas nyt parantaa kahdella puolella kilolla parantaa Gleisner omaa aikaa 835 yhteistulosvauhdissa. Jari on tuolla kyllä aika hurjassa vauhdissa sitten taas. Joo, ennakkoasetelma perustella yhteistuloksessa, että katsotaan nyt miten tässä vielä kuitenkin käy, että Gleisner hakee sieltä nyt penkkien kanitteleen. Tässä viimeisellä tämä on viimeinen nosto toista kierrosta penkissä nyt sitten. Ja sitten aloitetaan vielä penkin viimeinen kierros, sen jälkeen nähdään vähän että missä me mennään, mutta nyt Gleisner 205. Joo. On varoja, joo, hyvin varoja vielä. On. Ja tämäkin oli jo henkilökohtainen ennätys kahdella ja puolella kilolla. Ja tehdään vielä sitä, pistetään uusiksi tuolla viimeiselläkin kierroksella kunnolla se. No niin, ja sitten Markus Graan teki sen vitosen kohennuksen ja joo, nyt tulee jo 2,5. Tästä tulee varmaan se, joo. Graanö, kolmas kierros. Kyllä, 160 kiloa. Siihen 2,5 kiloa heitetty. Sivua omaa ennätystä tällä viimeisellä nostolla. Ja sieltä Nykarleby Craft Sport Clubin mies ottaa raudat käsittelyyn tässä viimeisessä penkissään vielä. Noin huolellisesti haetaan asento siihen. Aikaa on ja nyt on raudat siellä käsillä ja noin lähtee. No, oli aika komea. Se sievä sieltä, ei siinä mitään. Komea sievä enkka. Joo, 2-1 hyvä. 2-1. Toinen sivutuomari siinä näki todennäköisesti tuon takamuksen kanssa jotain liikehdintää. Mutta enkka sieltä. Ennätys ja 2-1 kyykkyyn 2,5 penkkiin 2,5 kiloa. Kyllä. Eli 5 kiloa on nyt paranneltu. 5 kiloa on hyvää jo tässä. Joo. Sikäli mikäli vedossa
avausnosto onnistuu. Ja siitähän ei mitään epäilystä ole. Mauri Huttunen jatkaa penkissä sitten 165. Mikä on? Valitettavasti tällä kertaa tuo nosto ei onnistunut. Tuomas Puhakka 170. Tuossa Mastersissa. Niin mä vähän muistelinkin, että siellä Uwe pitää tuota Mastersissa hallussaan aika valtaisaa Suomen ennätystä tähän 120 kilon luokkaan. Tuomas Puhakka jatkaa tässä penkkiä sitten käsillä olevalla olevassa kilpailussa. Näissä. Ja, oho, se oli kyllä melkoinen nopeus penkki siellä. En tiedä, olisiko siinä nyt. Ei tehnyt Puhakka. Anteeksi, totta kai. Joo, totta kai, anteeksi, katsoin vääriä. Joo, se oli... Joo, mutta olisahan tuossa tullut enemmänkin. Joo, ja Puhakkahan tuossa avauksella jo sivusi. Niin, todellakin, mutta olihan tuohon niin kevyt, että... Joo, siinä oli 12,5 kiloa nyt parannusta kuitenkin. Siihen vanhaan niin kai aika iisin näköisesti. Ei siinä kyllä ihan kaikkea. Koko totuutta ei siinä ulos mitattu. Ei siellä tiukka ainakaan ollut. Ei. Ja Mikko Rautavirta, 182,5. Mikko on tosiaan aika piirivoimainen miehiä. Sivua parastaan nyt. Sivua omaa henkilökohtaista ennätystään. On mukana tuossa 120 kilon luokan kilpailussa. Ja tällä hypätään sitten tuohon hetkellisesti tuohon kakkosjalle. Ei, nyt ei tullut. Se jäi. Siinä oli sitten puhti pois. Joo. Valitettavasti tällä kertaa näin. Ei tullut ylös sitten Kimmo Matilainen. 182,5. 7,5 kiloa lisää rautaa. Hän on tuossa yli 120 kilon luokassa, nostaa tänään. Parantaa omaa ennätystään sen 2,5 kiloa, joo, mikäli hän tämän saa. 2,5 kilon parannus. Henkko on tässä sitten. Joo. Niinpä niin. Oli semmoista hillityn hallittua nostamista. Kaikki tuomari jäänyt hyväksi. Oikein hyvä. Sitten Niko Nurmi. Okei, mitä siellä? Turun M-Club. Sieltä 185 laitetaan tankoon. Hän on jo parantanut 2,5 kiloa. On parantanut. Ja nyt tulee vitonen lisää nyt vielä. Nyt tulee vitonen, eli siinä tulisi penkkiin 7 pätkä. Joo. No niin, nähdään sitten, että miten Niko sen selvittää. Tsemppiä Niko. Joo. Sieltä vaan nyt sekin ylös, niin joo. Se pikkusen on. Noin, tulee. joo. Selvittää komeasti vielä tämän viimeisen penkin ja siinä ollaan. Niko on 28,5 kiloa on tullut enkkaa nyt sitten plussa. Kyllä, ja ollaan kasin puolella. Ollaan tuolla 800 toisella puolella ihan tukevasti. 806 on ennakko. Asetelmien perusteella, kun ajatellaan tuohon toi vedon aloituspaino ympättynän päälle, niin hän on siellä tällä hetkellä ykkössijalla. Tuossa Perttula. Ennakkoasetelmassa 120 kilon luokassa Perttula tulee sieltä kuitenkin sitten vielä ja 187 puoli Pyhäjoen kauhumiehellä rautaa viimeisessä ja sivutaan jälleen sitä ennätystä ja äsken ei
ei onnistunut niin, tämä. Niin, oli varastaminen ilmeisesti siitä. Joo. Rinnalta lähti turhaäkäisesti. Joo, näin mä kans. Ei valtanut kuulla vissiin verran. Muistas, joo. Eli nyt sitten taas taulu ei vissiin. Katsotaan, annetaanpa no niin, sitten sieltä huudettiin valmiiksi Perttulalle. No niin, nyt maltilla se kuunnellaan merkit. Joo, nyt täytyy valtaa. Sieltä Jarkkokin sen... Kyllä vaan. Sen rauda ylös saa. Joo, täytyy malttaa. Ottaa kaikki, hoitaa huolella kuntoon ja kuunnella merkit ja hoitaa homma kotiin. No niin, juu, ja juu. Se ei se mitään joo, paina. Jo. Ei se mitään paina. Joo. Kyllä kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus sieltä Jarkolle. Jarkko on siellä 120. Tämäkin on hänen suosikkina. Sivua oma parastaan tällä. Kyllä, ja sieltä kuitenkin sitten vielä napapiirivoimallinen rauta sieltäkin tulee. Vedossa nähdään varmaan tiukkaa jännittävää kamppailua myös. Ja siellä on myös Antti jäljellä sitten kanssa. Ai ai. Rautiainen. 187.5. Siihen vitonen laitettiin lisää. Juha-Matti Rautiaiselle. No, niin tulee. Ei, ai, siinä ai, se ei ajetoista nyt jaa sen. Katkesi keskeltä vähän tuo. Katkesi kesken se nosto. No niin. Hänhän on tehnyt Nuttihan paransi jo 2,5 kilolla tuossa kakkosnostolla. Joo. Omaa penkkiä ja nyt koheni sitten sen 7,5 kiloa, mikäli tää tulee. Kyllä. Ja kyykkyyn tuli se 5 kiloa, eli kyllä. Joo, vitonen, hyviä kohennuksia hänenkin. Joo, kohdalliseltu edelliseen. Ja. Uusi 10 luku sieltä. No niin, sitten Nuutti Mansukoski 190 kiloa. Hei nyt. Hyvä, oi, olisi ollut niin kiva nähdä hänen onnistuvan tässäkin. Kyllä. Mutta aina ei urheilijakaan voi tietenkään. Ei aina tota... Kaikkia saadaan, mitä lähtee yrittämään. Ja vähän jäi loppujennuksesta vajaaksi Nuutilla suoritus, mutta siinä on tuota, nuorella miehellä ei ole ikää vielä tuota, parikymmentä vuotta, niin siellä on vielä tehtävissä ihan kaikki, mikäli sitten homma tuota, pysyy noususuhdanteessa ja paikat pysyy ehjänä. Kriikkula tulee sieltä sitten, 195. Tässä hänen viimeisessä penkissä. Joo, sieltä nousee! No niin, 5 kiloa paransi omaa parastaan tässä. Paransi omaa parastaan 5 kiloa. Joo, kaikkiin tuomariani hyväksytty. Se lähti komeasti sieltä rinnalta. Siinä tota, käytettiin jalkoja, mutta silti onnistuttiin pitämään se perä siellä kiinni siellä penkissä. Se oli komean näköinen suoritus. Sippo Varjana, Ben Olenius sitten, 195 hänellä. Joo, sinne joo. Ja Olenius on tuossa 120 kisassa, kuten myös tuo äsken nostanut Kriikkula. Kaikki tullut tähän asti hyväksytysti hänellä. Joo, miten, siellä on puhdasta, miten tämän puhdasta sarjaa. Katsotaan. Se oli äsken aika komian näköinen ja nyt kiertoa asento haetaan komeasti sinne ja hyvän näköinen tekniikka. Sieltä tulee! Ei hän, joo, hän. Joo. Valitettavasti. Ihan. Siellä on tota, Sippo Varjarinen, tuo Ville Viikman, joka nosti siinä 105. kisassa, niin aika samannäköinen tekniikka tuolla olen yksellä. Siellä varmaan tota,
Niin oli. No niin, sitten Jari Saario 200, Juankosken punnerus. Ja Saarion paras on 207,5. Noin tulee. Joo. Komeasti raudat yeah. suorille käsille ja kaikki tuomaria niin hyväksytty nosto. Tero Tuohenmaa sitten jatkaa huittista voimalle. 202,5. Mitäs siellä on? 205 hänellä. No, oma paras. No niin, nähdään sitten miten tämä 202,5 sieltä selvitetään. Joo, hän on tuota tälläkin nostolla jo kyllä sitten ennätysyhteistulos vauhdissa, että tuota, se kyykky oli sen verran kova, että tuota, näin kun hän selvittää sieltä, ai, kun jäi toinen käsi. Toinen käsi jäi, oikea käsi jäi jälkeen hieman. Mutta silti Tuohenmaa on yhteistulosennätysvauhdissa tästä huolimatta tuolla äskeisellä. Eli 7.45 tulee vedon aloituksella, mikä on jo 2,5 kilolla hänen yhteistulosennätys Tuohenmaalla. On parantanut jo. Tuohenmaa. Joo, mutta Gleisner on kohentanut jo enkaansa. On kohentanut, juu. 2,5 kilolla. Juu, ja nyt otetaan ja vielä 7,5 lisää siihen. Mistähän muuten oli? Joo, Nykarleby Kraftsport Klubin miehiä. Joo, ja sieltä tulee. Joo, nätisti. Kaksut hyväksyttiin. Siinä toinen sivutuomari katsoi, että tuli tuota pieni pumppaus siinä rinnalla. Mutta siinä oli penkkipunnerusosuus sitten, ja nyt näyttää tällä hetkellä siltä, että siellä alle 120 kilon luokassa nyt ennakkoasetelmien perusteella on johtoasemissa Niko Nurmi. Kyllä. Omalla 100-luvullaan menee siis mikäli ensimmäiset vedot tulevat, mutta siis nyt eletään tässä tätä ennakkoasetelmia, niin tosiaan Niko Nurmi sieltä 806 vauhtia on ensimmäisen vedon jälkeen ja sitten meillä on sen jälkeen löytyy Perttula, 782,5 vauhti. Ja sitten meillä on 780 vauhtia menee tuon Rautavirta napapiirivoimailijoista. Siinä kolmikko sitten tuota maastovetoa ajatellen tuossa 120-pisessä. Sitten plus 120-pisessä. Mennään tietenkin niin, että siinä Jari Saario ennakkoasetelman perusteella pitää tuota kärkisijaa. Mutta Gleisner on siellä kakkosena 840 tuon ensimmäisen vedon jälkeen. Eli siellä ihan mielenkiintoista tilannetta eletään. Sieltä sitten Nuutti Mansukoski vähän perästä 765. Ja näillä eväillä mennään sitten maastavetoon parinkymmentä minuutin kuluttua, jahka saadaan tuo tekninen tauko tuosta alta pois ja saadaan nostajat lavalle. Niin päästään sitten tosiaan seuraamaan
tämän klassisen voimanoston SM-kilpailun viimeisiä maastanostosuorituksia ja siitä tulee kyllä erittäin jännittävä kisa. No niin, sitten päästään seuraamaan tätä maastaveto-osiota tästä 120 kilon ja yli 120 kilon painoluokkien kilpailusta. Ja nyt on tosiaan kyseessä sitten viimeisen nostoryhmän viimeiset maastanostot tässä klassisen voimanoston SM-kilpailussa vuoden ykköstapahtumassa tältä vuodelta. Ja sieltä ihan kohtapuoliin päästetään sitten Kimmo Matilainen aloittamaan maastaveto. Kimmo aloittaa 210 kilosta. Hän nostaa tuolla yli 120 kilon painoluokassa tänään. Ja 235 hänellä enkka, eli ollaan siinä 25 päässä tästä ennätyksestä, eli mahdollisuuksien rajoissa sitten tänään käydä semmoinenkin sieltä rikkomassa, mutta avaus täytyy aina ensin selvittää, jotta saada tulos sinne pohjalle. Niin päästetään Kimmo tekemään sen nyt ensin sitä tässä vaiheessa. Joo, Kimmo hoitaa näköjään tämän maastonostohommankin ilman vyötä. Noin. Ja otettiin varman näköisesti 20 pois, ei vastustellut juurikaan. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus. Sitten Ben Olenius. Sippuvarja 230 kiloa. Ja Oleniuksella ennätys 2,4-2,5. Lastettu valmiiksi. Ben on mukana myös tässä 120 kilon painoluokkakilpailussa tänään. Ja katsotaan, kuinka sieltä tämä avausrauta selvitetään. On aika komia. No ja kaikin tuomarien hyväksytty suoritus ja hyvässä vauhdissa tuon aloituksen perusteella ollaan kyllä tuossa vedossakin, että on mahdollista, ihan kokonaan mahdollista tuon omien ennätysten rikkominen siinäkin. Mauri Huttunen jatkaa Kiurveden urheilijoista. 240 kiloa rautaa tangossa tässä ensimmäisessä yrityksessä. Hyvän näköisesti nousi toi 240 Maurilla 7,5 päässä omasta enkasta. Ja tuon perusteella, miten tuo liikkui, niin kyllä siinä varoja on enemmänkin ottaa vielä tänään. Tuomas Puhakka, Kuopion painonnostaja, sitten 255. Tää on joku. Se on tämmönen olisi. Joo. 255. Ja mitä tuossa katselin treenejä hieman ennen tätä kisaa, niin juu. Olin juuri sanomassa, että treenien perusteella pitäisi olla kevyt rauta, ja niin todella todennäköisesti on kevyt rauta. Tuomaksella on kehitystä tullut koko ajan. Hän on panostanut enemmän tuohon varusvoimanostopuoleen, mutta siinähän on kuitenkin, kun hermotus paranee ja voimaa tulee lisää, niin kiloja tulee lisää myös tähän klassiseen nostomuotoon, ja sitä on erikseenkin tietenkin reenattu sitten näitä kilpailuita varten. Tero Tuohenmaa jatkaa uintista voimailijat 262,5 hänellä aloituksessa, ja Tuohenmaalla nyt on sitten tuo 275 oma paras. Eli 12,5 kilon päässä ollaan siitä.
Mutta tällä avauksella Tuohenmaa tekee jo yhteistuloksessa oman henkilökohtaisen ennätyksen. Tällä joo, tulee 7.45. Kyllä. Joo, totta. Että kyllä siinä kunnossa ollaan. Avausvedolla jo parannetaan YTNK:aa. Sinne asettelen hyvin tarkkaan. Tietenkin sitten parannetaan sitä vielä reilusti no, enemmän noilla seuraavilla vedoilla. Mutta otetaan ensin tästä tulos pois. 262,5. Kuuleksimasta. No niin. Kuuleksimasta sieltä no, tulee. Kyllä. Ihan napakan näköisesti. Joo. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Terolle. Tästä voimailijoiden nostajalle Markus Graanö, sitten Nykarleby Craft Sport Club 265. 280 on hänen enkkasi. Joo, 15 päässä ollaan siitä. Totta. Sivua omaa enkkaa jo tällä aloituksella, että todella on siinä Graanökin kunnossa. Miten, ja oho, olipa se kevyen näköinen. Mutta hän on 280 sitten tehnyt 280 on vetänyt, ollaan 15 kilon päässä tosiaan päässä siitä, että parhaasta. Yhteistulokseen tulee tänään hurja parannus. Kyllä, tänään parannellaan oikein kunnolla. Siinä sivuttiin jo, tuli 6-7-5 kasaan tuolla ja mennään varmasti. No jaa, no se näkee kohta, että mitä siellä sitten on. Ei tässä vielä ruveta spekuloimaan nyt mitään. Antti Kriippula 270 hänellä avauksessa. 280 hän on tehnyt. 80 hänellä ennätys. Katsotaan, miten tämä liikkuu. Hän on tällä hetkellä, menee siihen, hyppää tuohon neljännelle sijalle. Ja ohoho, on helistimiä. Hyvä. Tuo 270 hyppäs sieltä syliin. Syliin tuo rauta. Merikarvia voimailijoiden vahvalla nostajalla Kriikkulalla, joka viime vuonna nähtiin tosiaan sitten luokkaa alempana ja nyt tässä 120 mukana. Juha-Matti Rautiainen, Elimäen vauhti, 285. Tuolla 120 luokassa on Rautiainenkin mukana ja tällä mennään semmoista 7-15 vauhtia, kun tämä otetaan tämä aloitus. Tässä Juha-Matilla Rautiainen, niin tuota 7-4-2,5 on hänen yhteistulos, eli siellä joo, 12,5 kilon päässä. Joo. Nyt oli 7.15 kasassa, että vähän vielä matkaa sinne omaan YT-enkkaan. Pyhäjoen Pauhusta sitten Jarkko Perttula jatkaa 290 hänellä avaus. Ja Perttulalla on 307,5 henkilökohtainen ennätys. Tämä pitäisi olla tuota kevyt varma aloitus sieltä. Pyhäjoen miehellä. Tällä ollaan sitten joo, käydään Rautavirran kanssa kisaa siellä. Joo. Siellä sitten tuosta vitalisijoista. Nuutti Mansukoski. Siirrytään tuohon plus 120 sarjaan. Ja siellä Mansukoski aloittaa kans 290. Otettiin lukko kiinni ja siitä lähdettiin hissaamaan. Siinä ei ollut mitään semmoista hirveätä krumeluuria tuossa nostamisessa, kun se oli aika semmoista raakaa peliä. Ja aika kevyen näköinen kyllä. Siellä on voitettuna kantana 290. Sitten Rautavirta
295. Katoppas hänen yhteistulostaan nyt. 780 tulee tällä ja se on tuota sivua omaa henkilökohtaista ennätystään. Alemmassa sarjassa nyt miten kilpailuun sarjassa 120 kiloa on. Luomas Hämpälä nimissä 380 kiloa. Ja sitten sarjassa 120 kiloa se on täälläkin kilpailevan Jari Saarinen. Napapiirivoimailijoiden mies. 780 vauhdissa tällä tosiaan ja sivua henkilökohtaista ennätystä ja siellä päästään tuota pronssisijaakin kutittelemaan sitten. Robert Gleisner jatkaa yli 120 kilon sarjassa 305. Nyy Karle Bykraft Sport Club. Ja tällä Gleisner 8.40 vauhdissa. Joo, tällä tulee oma ennätys yhteistuloksessa jo myöskin Gleisnerille tällä avauksella 305. Mennään uudelle kymppiluvulle. 8.40 tulee tällä. Noin 3.05 on siellä voitettu kantaa. Se aika komeasti liikahtaa Gleisnerilla nuorella nostajalla 9.1. Karnaby Craft Sport Clubin mies. Sitten Turun M-Clubin Niko Nurmi jatkaa 310 kiloa hänellä avauksessa. Tosiaan tällä mennään sitten sinne 120 kilon luokan kärkeen. Aika selkeästi mennään uudelle ihan omalle sataluvulle siellä. 806 tulee kasaan tällä. Mitäs Nurmen YT on parantunut aika rankasti tässä vaiheessa. Joo. Tässä vaiheessa jo, että puhutaan. Yhteistulokseen ensimmäisellä vedolla. Se on aika kova. Sitten Jari Saario, Juankosken punnerus. Juankosken punnerus ja 865 ja puoli tulee tällä kasaan 330 Jarilla aloituksessa. Tästä painoluokasta hän pitää hallussa Suomen ennätystä 894. Ja sieltä 330 aika kepeästi. Rulletti siinä. Oli tyytyväinen aloitukseen. Sai sieltä tuloksen ja pystyi laittamaan tuon 330 aloitukseen. Sitten Olenius. Saariollahan on maastavedossa Suomen ennätys tuossa plussan puolella, niin 360 ja puoli. Mutta siellä on tosiaan ollut tuon käden kanssa pieniä vaikeuksia, niin sitten se vaikuttaa siihen maastanostossa tuohon kiinni pitämiseen. Olenius parantaa tässä omaa. Ben Olenius kahdella ja puolella kilolla. Parantaa kahdella ja puolella kilolla nyt sitten omaa henkilökohtaista ennätystä. 245. Niin. Eli parantaa maastanostoa, mutta kyllä. Yhteistuloksessa jäädään vielä. Kyllä. 5 kiloa. Niin, eikö? Joo. Mutta siinä on sitten pari nostoa, tämän jälkeen 11 kyllä. Vielä aikaa. Joo. Tehdään se YT-enkkakin sieltä pois. Otetaan taas nyt maastavetoenkka ensin pois sieltä Oleniukselle. Noin, kato. Kyllä se
komiasti. Sanoisin, että kaikki hyväksytty. Kaikki tuomariaan hyväksytty suoritus Olenikselle. Sippo Varjarnan nostajalle. Sitten Kimmo Matilainen. 245 myöskin. Siellä on 10 lisää omaa enkkaansa siinä. 10 lisää omaa enkkaa ja 35 kiloa lisää tuohon avautustoon. Aika kovalla korotuksella hypättiin sieltä ylöspäin. No ja sieltä tulee 55 kiloa myös yhteistulokseen nyt parannusta. Paljonko? 55 kiloa. No niinpä onkin, joo. 65 vanha enkka ja nyt tuli 700 tasan. Siinä olikin muuten se motivaatio sille, että miksi heitettiin noin iso korotus siihen. 35 kiloa korotus. Hän katsoi, että sillä tulee se 700 tasan. Ja ajateltiin varmaan, että otetaan kerralla sitten sinne uudelle satoluvulle, ettei lähdetä ottaa mitään välinostoja sinne. Mauri Huttunen sitten 247,5. Sivua omaa parasta. Sivua omaa parasta maastanostossa on tällä toisella kierroksella jo. Maurikin on tuossa 120 kilon sarjassa mukana tänään, Kiuruveden urheilijoiden mies. Joo, yhteistulokseenkin tulee nyt 7,5 kiloa lisää tällä, että äsken sivuttiin tuota omaa parasta. Joo, ja nyt mentiin yli 7,5 kiloa ja siellä komeasti tuuletetaan ja kiitetään vaiheessa vielä kaikkia katsojia ja kannustajia ja toimitsijoita ja tullaan sitten vielä tietenkin viimeisellä kierroksella vetämään jotain hurjaa romua ylös. Ja Tuomas Puhakka sitten pistänyt 10 lisää. Kuopion painonnostajat. Ja tosiaan äsken tuo 255 oli tuota superkevyen näköinen. Katsotaan miten tämä sitten 10 kiloa lisää siihen, niin käyttäytyy. Joo, sen verran tiedän, että reenien perusteella ainakin Tuomaksella, niin on kova kunto. Ja äskeinen 255kin osoitti, että siellä voimaa on ja kovassa kunnossa veto. Joo, on. Siinä meinasi tasapaino vähän mennä, mutta kyllä se riitti. Kaikin tuomariani hyväksyttiin suoritukseen. Tero Tuohenmaa 270 kiloa. Ja Terolla on tästä femma lisää, niin on henkilökohtainen ennätys verossa, mutta tämä menee jo sitten ihan komeasti tuonne oman uuden enkan puolelle yhteistuloksessa, eli 10 kiloa tulee lisää YT-enkkaan tällä 270 vedolla jo. Sitten tulee kirjoihin 752,5. Ja sieltä Tero ottaa hyvän gripin sieltä tangosta ja sitten lähdetään ottamaan 7,5 korotuksella. No ja tulee. Että tulee hyvin. Vai mitä on? Hyvin tuli. Joo. Täytyy sanoa, että kyllä hyvältä näyttää ja kaikki tuomariaan niin hyväksytty suoritus. Ja 10 lisää yhteistulokseen on aina oikein hyvä suoritus tälleen. Ajatellaan, että ollaan SM-lavalla ja vuoden ykköstapahtumassa. Ja Kranö tulee. Täytyy olla tyytyväinen, kun tehdään omia enkkoja. Ja sitten Markus Kranö tulee 208. Sivuaa omaa vetoenkkaa, mutta tekee ja 15 kiloa. Niin. Ennätyksen 15 kiloa, kyllä. Nyt Karleby Craft Sport Clubin mies on tänään iskussa. Tanko Kranölle valmis. Sieltähän tulee ottamaan sitten raudat matkaan. No ja sieltä tulee. Oli hyvä näköinen. Tulee vielä paljon sieltä. Tulee ja kaikki tuomariaan hyväksytty
suoritus. Yhteistulos paranee. Yhteistulos paranee varmaan entisestään. Vielä viimeisellä kierroksella keretään ottaa ja mennään varmaan uudelle 100-luvulle. Voisi helposti kuvitella. Sitten Antti Kriikkula, Merikarvia voimailija, 285 kiloa. Tällä hypätään 785 ja edelleen kohennetaan siinä ollaan nelossijalla. Kohennetaan ennätystä, jos sekä maasta nostoa vielä kilolla ja yhteistulosta 15 kiloa. Kyllä, joo, tässä on merkityksellinen nosto kyllä. Kun ajatellaan näitä vanhoja enkkoja, niin siirtyy historiaan tällä kyllä sitten, että vedossa ja yhteistuloksessa molemmissa. Joo, kyllä se tulee kyllä sieltä niin vahvasti, että oli vahvan näköinen, oli erittäin vahvan näköinen suoritus. Ja katsotaan, mitä tuolla viimeisellä tehdään. Siellä lähdetään tehtailemaan sitten oikein. Mm-hmm. Urakalla Juha-Matti Routiainen, Elimäen vauhti. Hän on laittanut sitten 15 kiloa lisää, että 300 lastautettu tuohon toiseen nostoon. Tällä tulee 7.30. Siellä on vielä vähän matkaa tuohon yhteistulosennätykseen, mutta lähenee koko ajan, että tämän jälkeen se on 12,5 kilon päässä. Sitten katsotaan, että miten tämä liikkuu. Joo. Ajatellaan sitä, että 30 hänen ennätyksessä sitten vedossa, ja jos vedossa tehdään uudet enkat, niin sitten ollaan siinä tahdissa, että sivutaan tai tehdään ja parannetaan yhteistulosennätys. No niin, ja sieltä tulee! Kyllä siinä sai vetää jo pikkusen. Mutta olihan siinä 300 kiloa romuakin. Saa vetää. Katsotaan, mitä siellä viimeisellä tehdään sitten. Jännä nähdä. Sitten Jarkko Perttula. Toinen vetoyritys, 305 kiloa. Hänen ennätyksensä 307,5. 307,5 Perttula ennätys. Niin, aika lähellä tässä ollaan jo, ja se äskeinen oli hyvän näköinen nosto ainakin, että tässä on laitettu 15 kiloa nyt lisää. Joo, ja tällä noustaan sitten tuohon kakkosijalle. Ja näyttää hyvältä. Ollaan siellä kakkosijalla sitten tuolla nostolla tuossa 120 kilon mennusluokassa. Tällä hetkellä. Mikko Rautavirta, napapiirin voimailijat. 120. Joo, tällä pysytään. Pysytään nelossijalla. Ja onnistuakseen parantaa yhteistulosta 12,5 kiloa. Joo, tuolla hei Jahas, siellä toi Kriikkulakin nousee. Katohan. Joo, kato, kyllä se tulee, noin. Joo, hyvä. Mahtavaa, 307,5. Oli huikea hivutustaistelu sieltä ja selvitti tiukasti tämän ylös. Ja Nuutti Mansukoski, nyt siirrytään tuohon yli 120 kilon sarjaan. 310 pyydetty tankoon. Hänkin parantaa 12,5 kiloa yhteistulosta ja 5 kiloa maasta. Joo, tässä parannetaan sekä maastaveto että yhteistulosta. No niin. 5 kiloa vetoa lisää ja 12,5 kiloa yhteistulokseen. Siinä on jo oikein komia. Joo, siinä on oikein komia parannus jo tässä vaiheessa, ja eletään vasta tätä toista kierrosta, ja tulee! Hyvin tulee sekin. Hienosti liikkuu se. Anteeksi. Kaikin tuomioon. Kyllä 7.85, joo, tämä ei vielä päivittynyt tuon hyväksytyn noston osalta. Nyt se päivittyy. Olit ihan oikein sanat, joo. Hyvä. Robert Leisner. 315, niin kyllä löytyy Craft Sport. Sivua omaa parasta. Sivutaan omaa parasta ja laitettiin 10 lisää tuohon avaukseen. Mutta katsoppa, miten tonnekin käy. Joo. 12,5. Tulee tällä yhteistulokseenkin lisää. Sivua ennätystä ja
Sitten syntyy uusi YT. Vai sinne Rontossa yli 120 kilon luokassa nyt kakkossijalla. Suhteellisen visusti, että siinä, siellä Saario menee vähän omia lukujaan, lukemiaan vielä sitten tässä vaiheessa. Kleisner kova haaste ja tulee. Ja sieltä otetaan, joo, 3.15 kirjoihin. Noin, 2.1. Nosto hyväksyttiin. Nurmi lähtee kohentamaan omaa maastanostoa 5 kilolla. Nurmi hakee uuden ja katsopa miten hänen tänne yhteistulokseen. Ja yhteistulos on mennyt jo uusiksi. Montako kymmentä siellä on jo? No joo, mä laskin, että 16, se olisi 30. 23,5 kiloa ollut äsken ja nyt sitten vielä parannetaan siitä 10 kilolla. Hetkinen, 7.30. 33,5. 17,5 ja 16, eikö niin? 33,5 kiloa. No niin. 33,5 kiloa paransi juuri vanhaa yhteistulosennätystään tällä vedolla. Niin, ja vielä yksi. Ja vielä yksi nosto käyttämättä. Siellä lähennellään sitten varmaan 40. Joo, M-Clubin Nurmi on nyt tullut sieltä. Hän on vähän niin kuin tehnyt comebackia tässä. Joo. Mä oon ymmärtänyt, että kun hän oli mä muistan aikaisemmilta vuosilta hänet, mutta nyt sitten hyökätään tuonne mestaruussijoille. Robert Gleisnerin tuo toinen maastanosto hylättiin nyt juryn toimesta. Kyllä, joo. Joo, juuri tarttui tuohon 2-1 tuomioon tuossa ja päättivät, että siinä oli jonkun sorttinen ilmeisesti reisikannatus sitten siinä Gleisnerin vedossa. Jari Saario juontosken numeroissa 3-4-5 tässä kakkosvedossa. Ja Saario on visusti johdossa tuossa yli 120 kiloa luokassa ja sieltä vedetään. Oli kevyt 3-4-5. Kyllä. Kaikki tuomari ääni hyväksytty. Veto. Hänen ennätys on 3.60,5, eli se on. Joo, kyllä. Ja hän auttelee, mitä hän laittaa. Saarion nimissä ja sitten hänellä on myöskin yhteistuloksia Suomessa. 8.94. Niin, nyt nähdään kohta sitten, että pistääkö Saario, lähteekö hakemaan Suomen ennätysvetoa. Siihen periaatteessa voisi olla pau. Jännä nähdä. Kerta kaikkiaan. Nyt aloitetaan sitten kuitenkin tämä viimeinen kierros ja Mauri Huttunen 250. Lähtee tekemään omaa ennätystään tässä. Oma ennätys jälleen sitten paranee 2,5 kilolla. Hän on parantanut jo 7,5 kiloa yhteistulosta, eli siihen tulisi 10 kiloa. Joo, joo. Saario on laittanut 3,60 vaan tuohon maasta. Miksi? Joo, oikein sanoa kyllä. Hassu valinta sinänsä. Hassu valinta Saariolta ollut laittaa toi 360 ainoastaan tuohon samaan rahaan nyt sitten. Tuolla ei nyt sitten Mauri Huttusella Kiuruveden urheilijoista ei lähtenyt oikein irtoamaan tuo 250 tässä viimeisellä kierroksella. Siinähän kuitenkin kiittää yleisöä ja kaikkia toimitsijoita hyvästä kilpailusta ja poistuu urheilijamaisesti lavalta. Sitten Ben Olenius, Siippo Marjanna, 252,5. Yritän yhteen. Joo, okei, hyvä. No niin, kiitos. Kiitoksia vastauksesta. No niin, sitten Ben Olenius 22,5. Siippo Varjarna. Niin,
Joo, ja tosiaan niin kuin tuossa Jari Saario avasikin vähän tätä tilannetta, niin hän lähtee hakemaan tuota yhteistuloksen ennätystä. Kyllä. Ja jos hän vetää tuon 3.60, niin siinä tapauksessa uusi yhteistuloksen Suomen ennätys kirjataan lukemiin 895,5. Mutta nyt sitten Ben Olenius selvittää, kuin selvittääkin 252,5 viimeisellä kierroksella, ja siellä tehtiin 680. Eli plus 1,5 kiloa tulisi. Joo. Ja sitten Ben Olenius. Miten hänellä? Ben Olenius sai, kuin saikin sen ylös, ja 2,5 kiloa paransi yhteistulosennätystä tällä. Ja veti siis 2,5-2,5 ylös. 680. Joo. Hyvä. Oma ennätysyhteistulokseen ja näistä nostoa vielä parannettu. Tuohemaa lähtee nyt parantamaan. Tuohemaa 2,7,5 hakemaan uutta vetoennätystä. Ja tällä tietenkin paranee vielä yhteistuloskin sitten 7,5 kiloa lisää. Joo, se on parantunut jo 10 kiloa, niin se tulisi silloin 12,5 kiloa. Eikö vaan? Tulisi 17,5, koska nyt on parantunut 10 ja sitten 7,5 kiloa. Niin, joo. Joo. Nyt alkaa jo. 17,5 kiloa paranee tällä YT. 760 kirjataan tasaluku, mikäli tämä onnistuu. Nyt sitten pitää keskittyä tähän täpöillä ja vetää raudat ylös. No ja sieltä oi, tulee ojentaa! Joo, eikö? Kyllä. Miten on? Ja 2-1 ja siellä toinen sivu. Tuomari tulkitsi, että siellä pieni alaspäin suuntautuva liike olisi tullut. Nyt läpi. Raunö. Hei. Siellä. Hänhän on jo nyt, hän kyllä, tekee kyllä, 10 kiloa nyt parannusta. Tosiaan, Markus Raunö, joo, 290. Ja tänne tulisi sitten 25% tänne yhteistuloksi. Kyllä, joo, tasaluvulle. 700 mennään tällä. Joo. Ja kiva tasakymppiluku 2,90 myös vedosta, niin siinä on tuota mukavat kotiin viemiset sitten. Kevyt tämän, oli kyllä tuo 2,80. Joo. Eikö? Joo, oli. Joo. No niin, joo, nyt se, kannustusta tuota, näytti ainakin siltä, että siellä se hyvin liikahti, että kyllä tässä on ihan hyvät saumat. Katsotaan nyt vielä, miten tämä lähtee. Nykarleby Craft Sport Clubin miehellä matkaan tämä rauta ja tulee. Ei. Saanut oikastua sitä enää sit siinä lopussa. Valitettavasti. Seuraavaan kertaan sitten se. Tuomas Puhakka on hei laittanut kans 290 siihen. Ja siirtää kanssa, Puhakka siirtää sitten myöskin. Siirtää myöskin tulostaan sitten yhteistulosta tuonne 700 paremmalle puolelle. Joo. Tämä on uusi vetoenka. Korotus tässä on, joo. Edet, joo. 25 kiloa lisää. Tämä on tuota klassisessa nostomuodossa uusi ennätys. Varusteilla ollaan otettu enemmänkin. Ei. Valitettavasti joo, nyt ei lähde irtoamaan. Ei lähde irtoamaan. Joo, siellä osoitti suosionsa toimitsijoille ja yleisölle ja poistuu lavalta. Siinä oli hänen Puhakan savotta sitten tehtynä. Ja Antti Kriikkula, Merikarvian voimailijat. 297,5. Siellä on joo, tulee 17,5 kiloa. Tulee 17,5 kiloa lisää tuohon vetoon yhteensä, joo. Kyllä, ja yhteistulokseenkin tulee 37,5 kiloa lisää. Siinä Kriikkula iskussa. Siirrytään kolmas sijoille. Tässä saattaa olla tuota ihan mitaleissa kiinni. No niin. Mutta katsotaas. Eikä. Joo. Kyllä. Joo, siellä blokattiin vielä. Juu. Oli nohevan näköinen. Siinä oli. Melkein parat noista vedoista. Joo. 37,5 kiloa. Kriikkula lähti kone käyntiin vasta tässä.
kolmannelle vedolle ja hän niin kuin, tuossa vähän koko ajan puhelin, että hän haastaa sieltä ja kyllä hän vaan siinä onnistuikin, hyppäsi sinne kolmas sijalle. Sitten ja Jarkko Perttula on siellä. 2,5 kiloa on. Joo. Entisen ennätykseensä tuo 2,5 kiloa korotus ja... Ja asia on se tilanne on nyt se, että tuossa siirtyi Perttula siirtyi Mansukosken. Ei sieltä vaan jaa, ei hän on nyt kolmos siellä, mutta hän hyppää kakkoselle tässä tällä vedolla. Katsotaan. Se parani, se vet maastomisken tulos, 2,5 kiloa, ja miten se kävi se sijoituksena? Hyppäsi tuohon kakkosijalle. Mikko Rautavirta sitten. No niin, nyt Mikko sitten tulee. Tulee haastamaan ja bronssimitali paikalle hyppää tällä, juu. Ottaa Kriikkulalta takaisin sen, sillä on Kriikkulaa kevyempi tasatuloksella. Vitonen lisäsi edelliseen vetoon. Rautavirralla pitäisi olla ihan säänsit kyllä tämän auttaa, että katsotaan miten tässä käytetään, ratkaisee nyt sitten bronssi. Bronssin, että tässä Rautavirta hyppää sinne Kriikkulaan. Vielä! Voi että! Se oli kyllä tahtoveto. Mahtavaa! Tahtoveto, yes. Kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Sieltä hypättiin bronssille. Joo. Bronssille komeasti. Herra jästä, siinä pidettiin loppuun asti kiinni siitä tangosta kyllä. Sitten Newcastle Club Robert Gleisner, 315, siinä äsken tuli hylsy tällä, mutta nyt sitten lähdetään 8,5 sadan vauhtiin, jos tää tulee ylös. Ollaan kakkosijalla tuolla yli 120 kilon vuodessa. Sivua omaa ennätystä. Siellä on vielä tästä painoluokasta sitten, niin Mansukoski ja Saario tulossa ja Mansukoskikin on hyppäämässä tuonne kasin kerhoon sitten. Nyt kun edellinen meni Jyryn toimesta. Joo. Nyt täytyy saada tämä vedettyä sitten ilman kannatteluita ylös. Niin kelpaa, 12,5 kiloa tuli sitten, kun nyt tulee ylös. Nyt pitäisi melkein kyllä olla. Nyt pitäisi olla. Joo, hyvä. Se tuli. Ja 12,5 kiloa kohensi nyt yhteistulosta. 12,5 kiloa lisää yhteistulokseen ja 8,5 sataa. Ja toinen sija tässä yli 120 kilon luokassa. Hopealla. Sitten Nutti Mansukoski. Joo. Tällä parannetaan 20 kiloa. 20 kiloa vetoa. Tätä äskenkin parannettiin jo vitonen, mutta nyt parannetaan vielä lisää, että siinä on yhteensä 20 kiloa sitten tullut. Kyllä. Ja kasin kerhoon mennään. Tämä korotus on valittu sen takia, että päästään 800 tasa. Mm. No niin. Päästetään Mansukoski irti. Siellä kuuluu nuoren miehen psyykkauksen ääntä. Ihan. Kyllä sieltä tullaan ja otetaan se kunnolla 3-2-5 sitten sieltä vastaan. Niin, Mansu laittaa sieltä koukku kiinni ja lähtee vetämään ja tulee ylös vaan! Ei! Perhana kun se oli lähellä. Siinä ei olisi tarvinnut paljon enää lähteä tuomaan sitä. Mutta hei, nyt sitten. Katoppa sitä. No niin. 3.15 on hänen ennätys, M-Club, joka on jo. Ja tässä tulee aika huikea parannus tuohon yhteistulokseen. Ja sinne. Mm.
No niin, mestarit areenalla, eli tässä on nyt Niko Nurmi, joka vie mestaruuden tässä 120-sessä, ja Saario, joka vie mestaruuden tuossa yli 120-sessä, ovat jäljellä ainoina enää. No niin, ja sieltä tulee Nurmi lavalle 3-3-5 varten vielä omaa enkkaa, pistetään ihan romukoppaan tässä. Tällä tulee aika kova myrskyvaroitus. Yhteistulokseksi 831, ja sieltä se tuodaan. Kyllä. Mitä? Ei. Ai että. Aiheutetaan kommentaattorillekin rytmihäiriöitä tuollaisella tempuilla. Saario pyrkii parantamaan sitä omaa yhteistulosta. Päästettiin viime hetkellä irti sitä tangosta ja valitettavasti meni. Niinkö se oli? Okei. Eikä välttämättä kuultu sitä merkkiä, se lähti käsistä. Tuossa olisi nyt 1,5 kiloa yhteistulokseen, mikäli hän... Joo, ja se on uusi Suomen ennätys. Just. Eli tällä Juankosken punneruksen Jari Saario nyt hakee itselleen tätä omissa nimissään olevaa yhteistuloksen Suomen ennätystä. Kyllä, ja siinä rikkoutuu tämä ennätys 1,5 kilolla vanhaan. Hänen nimissään 894. No niin, ja sitten Juankosken punneruksen Jari Saario viimeisenä maastavetäjänä tässä kilpailussa lähtee hakemaan yhteistuloksen Suomen ennätystä itselleen ja tietenkin luonnollisesti myös omaa ennätystä siinä sivussa, mutta otetaan nyt sitten uusi yteen haltuun. Kovaa ja sieltä tulee! Joo, hieno! Kyllä, kyllä. Ja kolmella lappua sinne syttyy ja yhteistuloksen Suomen ennätys. Ja siellä otetaan karhu valiin vähän tuota levymiehistöä ja tuomareita sieltä. Herra jestas sentään. Siinä voidaan sanoa, että mies on tyytyväinen. Kyllä, siinä oli komea lopetus tälle kilpailulle, Jari Saario ja uusi yhteistuloksen Suomen ennätys 895,5. No niin, mutta kiitoksia kotiyleisölle nyt sitten tämän tiiviin kisaviikonlopun seuraamisesta. Ja siellä selvisi sitten nämä sijoitukset Tuomas Hautala, Kuusikko ja Hatulainen tuolla 105:ssa. Ja sitten meillä oli tuossa 120:ssä. Kova taistelu, jossa Niko Nurmi vei sitten mestaruuden 8-16 yhteistuloksella ja Perttula siellä toisena ja Rautavirta kolmantena. Perttulalla 802,5 ja Perttula pääsi kanssa 8 kerhon puolelle ja sitten Rautavirta 7,5. Niko Nurmi mestariksi aika silleen lyhyen aikaa comebackinsä jälkeen, että tässä tehtiin melkoinen nousu siihen ykköspallille. Ja toki sitten tuossa yli 120 kilon luokassa niin ei ole kellekään epäselvää sitä, että kuka nosti mestariksi, että siellä Jari Saario komealla Suomen ennätysyhteistuloksella 895,5 oli siellä ykkösenä. Gleisner tuli sieltä toiseksi tässä yli 120 kilon luokassa. Ja Nuutti Mansukoski oli kyllä energisellä suorituksella siellä sitten kolmantena. Mutta tosiaan omastakin puolestani kiitoksia oikein paljon tästä kisaviikon lopusta, että on ollut kyllä kovin antoisaa täällä Oulussa ja tunnelma on ollut aivan mahtava tällä kisapaikalla siitä huolimatta, että on ollut poisjääntejä ja yleisöä ei kovin paljon ole niin sanotusti paikan päällä. Mutta täällä on tiivis ja tällainen tiivis ja mukava intensiivinen tunnelma kerta kaikkiaan ollut. Ensi kertaan sitten tässä vuoden ykköstapahtuma alkaa olla taputeltu ja siirryn itsekin kohtapuoliin juna-asemalle ja pääkaupunkiseudulle päin matkaan, niin näissä merkeissä tavataan jälleen kerran sitten seuraavissa kilpailuissa. Vähän aikaa tulee tuossa toki taukoa sitten tuonne toukokuulle asti, mutta sehän ei ketään
turhia hidasta, vaan sitten kun päästään rauhassa taas reenailemaan, niin kaikki on sitten kovemmassa iskussa taas seuraavia koitoksia varten. Mutta kiitoksia vielä kerran omasta puolestani oikein paljon tästä ja mukavaa illan jatkoa kaikille. Enää voidaan sitten siirtyä kilpailukitaleihin sarjaan 120 kiloa. Kolmas ja pronssikitali Mikko Rautavirta, Napapiirin voimailija. Toinen ja hopeamitali Jarkko Perttula, pääjohtaja. Ensimmäinen Suomestani kultamitali, Iko Nurmi Kentu. Sitten sarja plus 120 kiloa. Kolmas ja pronssimitali, Ruutti Matsukoski, Arkadon Puntti. Toinen ja hopeamitali, Robert Seisner, Ykari Myskrafti. Ensimmäinen suomestari kultamitali Jari Saario ja Juokosken kunnia. Yeah.